Täällä on Dadi. Dadi on aivan ihana pappa. Todella tämmönen rauhaa rakastava ja ystävällinen lempeä herra. Ottaa kaikki koirat ja ihmiset todella ilolla vastaan. Siellä on myös Siobhan, Symfoni ja Zara. Ja täältä meiltä löytyy tosiaan Siobhan. Hän pyörii täällä tarhan pihalla myöskin muiden mukana. Varsinainen karvaturri. Todella avoin luonne ja tämmönen iloinen.